Hyvää iltaa. Tervetuloa nauttimaan vuoden 1954 klassikon lukusessiosta. Studiossa teille tänään mukananne Juhani Hampuranta. Iltaa. Ja Tapio Peräpohjola. Arno huokaisi. Paljon melua. Vähän villoja. Jospa Risto olisi edes ollut toista maata eikä tuummoinen hyväuskoinen ja joka lailla sinisilmäinen nörpys. Emännöitsijä puhki keittiössä kuin höyrypannu, ja maisteri vain tiukensi ohjaksia tiukentamistaan, sitä mukaan kuin Arnon luonnostaankin ruskea pinta mustumistaan mustui, kulmakarvat ja tukka vaalenivat. Juha Vierimaan perään se tänne ryntäsi. Arno sylkäisi kauas rukingin sänkeen. Filmin nyt Hertta tietysti pääsee, siitä kai hän tuli metsästämään. Sun sisares on niin kaunis, että hän varmasti panee vielä maisterin pään pyörälle. Hyi! Arno sylkäisi uudelleen. Arno vaihtoi paikkaa. Istahti sivupenkille lähemmäksi poikaa. Oikeastaan tämä oli Arnolle uusi kokemus, vaikkakin se liittyi katkeranmakuisiin asioihin. Kokkapuu oli pystytetty keskelle ylisten lattiaa, ja ensimmäiset pohjalaudat oli kiinnitetty. Toista paria pantiin varasta aikaa paikalleen. Miten ne noin taipuvat? Ovat vedessä lionneet rannassa saunaan luona. Arno toisti hetken kuluttua saman tervehdyksen uudelleen. Mutta vasta kun hän liikahti lähemmäksi, nainen vilkaisi hätäisesti olkansa yli Arnoon, ja hänen kasvoilleen levisi hyvän tahtoinen hymy. Naisen suu aukeni, mutta sieltä tulvi esiin vain epäselviä äänteitä. Hän viittoi sisään, vievään oven ja painoi kättä korvalliselle. Mutta siitä huolimatta, ettei minkäänlaista keskustelua päässyt syntymään, nainen tiesi, minkä teki. Kuinka monta miestä sopii? 5. Jos maisteri itsepäisesti haluaa, niin kyllä se sopii. Ja sitten olen luvannut, että tuo Arno saa myöskin tulla. Tämäkö? Se on 3 sormen saari, ja etkö näe, kuinka kaukana se on näiltä vesiltä? 3-sorminen mies 3-sormisessa saaressa. Siinäpä vasta juttu. Ei kai enää istuta, sanoi Häkkilä. Arno tuli sisään heti maisterin jälkeen ja paukautti. Tuo nainen antaa tuolla rannassa merkkejä. Älä nyt sentään. Se sytytti kovan tulen, tuppasi siihen leppäuksia ja katajaa, että oikein savutti. Tämä oli otteita Hannu Hartuksen kirjasta 3 sormen saari vuodelta 1954. Antoisia lukuhetkiä. Je vais et je